Tervetuloa FIM-mobiiliin. FIM-mobiili on ilmainen sovellus, jonka avulla voit seurata sijoituksiasi ja hoitaa raha-asioitasi helposti älypuhelimessasi juuri siellä, missä liikut. FIM-mobiili on tarkoitettu FIMin asiakkaille ja ensimmäinen kirjautuminen tapahtuu FIMin verkkopalvelutunnuksilla. Sen jälkeen kirjautuminen käy nopeasti, sillä kirjautumiseen tarvitset vain verkkopalvelun salasanan. Sijoitukset-osion etusivulla näet kaikki sijoituksesi ja salkkutietosi. Härkäkuvakkeen, joka kuvaa nousumarkkinaa, kautta voit tarkastella tarkemmin salkkusi sisältöä. Näet niin sijoitukset kuin salkkuun liitetyn tilin saldon ja saldoennusteen. Tee sijoitus kuvakkeen kautta voit merkitä tai lunastaa rahastoja. Mikäli sinulla on nimetty yksityispankkiiri, näet hänen yhteystietonsa siirtymällä sijoitukset-osion etusivun alaosaan. Alareunasta löydät myös yhteystiedot FIM-asiakaspalveluun sekä verkkopalvelun viestit-osion. Täältä voit myös etsiä sinua lähimmän FIMin toimipisteen kartalta. FIM-mobiilin pankkiosiossa näet käytettävissäsi olevat saldot tililtäsi ja luottokorttisi luotolta. Täällä voit kätevästi seurata, missä olet rahaa käyttänyt ja milloin. Pankkiosiossa voit helposti siirtää rahaa omien tilien välillä ilman tunnuslukua. Täällä voit myös hoitaa paperilaskujen maksun viivakoodin lukijan avulla. Kauppaosiossa voit tarkastella sinulle kertynyttä S-ryhmän bonusta, näet tiedot bonusostoistasi ja voit halutessasi siirtää bonuksen rahastoon kasvamaan. Täältä löydät lisäksi S-ryhmän edut ja toimipaikat sekä ostoksiisi liittyvät sähköiset takuukuitit. Mikäli et halua kauppaosiota näkyviin FIM-mobiilissasi, voit käydä poistamassa sen asetuksista. Samalla poistuvat myös kaupan puolelta tulevat ilmoitukset eduista. Menestyksekkäitä hetkiä sijoittamisen parissa. FIM.